jälleen uuden videon pariin. Räskä tankki on täynnä, ollaan matkalla tuonne Kivenlahteen. Mennään sinne vähän ottaa veneilyyn haltuun. Ja mun frendi on vuokrannut veneen meille täksi illaksi käytettäväksi, niin mennään tuonne Kivenlahteen, otetaan sieltä veneajoa. Ja me mennään tästä tosiaan tuohon Turun motorille nytte, ja sitten sen jälkeen mennään tosta. Onko se on länsiväylä, niin mennään sitten pitkin tuonne Kivenlahteen, että siellä on niinku friendillä tosiaan vene. Kello tulee kohta 6, että tästä tämmöstä niinku iltaveneilyä tosiaan olisi tiedossa. Täällä on just äsken satanukki, oli pakko vetää vedenkestävät kamat päälle. En oo käyttänyt näitä mun paksumpia ajovarusteita kauheasti tän kauden puolelle. Tuntuu kyllä hyvältä, kun tuuli ei tule läpi ja ei haittaa niinku ollenkaan tommonen sade. Toivotaan nyt, että tänään ei satais kauheasti. Joku kuuro tossa 7 maissa oltiin luvattukin tonne niinku Espoon puolelle merille, mihin mennään. Mutta ainakin veneessä pitäisi olla hytti, niin, tai semmonen pikku katos, niin ei pitäisi haittaa, jos sitten alkaa sataakin. Ja R7 tosiaan ollaan liikenteessä, tosi hauskaa ajella tälläkin pyörällä. Musta tuntuu, että kroppa on vihdoin tottunut niinku tämmöseen kyykköilyasentoon. Ja tällä on oikeesti aika jees ajella näitä korkeampiakin nopeuksia, tullaan tänne satasen tielle just. Että tää tuuli ei oikeesti tunnu missään. Tää ainakin tähän asti on mielipide tässä pyörässä olla tosi positiivinen. Niinku luku ottamatta, että tää on kyykkypyörä, tää ei oo välttämättä mikään mukavin pidempää ajoa tai jonnekin keskustaa ajoa hitaammille teille, mut niinku tää on muuten tosi hauska. Et Yamaha CP2 kone, niin tää on tosi hauska kone. Löytyy paljon vääntöä. Mä oon sinänsä vähän harmittaa, et ei oo päässyt suojaan nudalla niin paljon kuin toivois. Et pitäis nyt niinku oikeesti alkaa silläkin ajaa. Mä en oo saanut siihenkään vielä tyyliin 7 000 rikottu. Et siinä on vieläkin tosi pienet kilometrit, pitäisi saada silloin oikeesti nyt niinku ajoa. Mutta toi MT09 on vaan ollut niin hauska pyörä nyt tälleen tässä kesällä. Ja tuntuu, että se on niin semmonen hybridipyörä, että niinku silloin on tosi helppo ajaa sit tommosia niinku duunimatkoja. Ja sit silloin on helppo ajaa tuolla hitaammilla teillä, mutta sit kun haluu vauhtia, niin siinä 3-sylinterisessä koneessa on vaan jotain ihan omaa. Käydetään tästä tuonne kehä kakkosen suuntaan, mennään pikku pätkä sitä pitkin ainakin. Muuten taivas näyttää hyvältä, tuolla on tommosia joitain tummia kohtia taivaalla, tommosia tummia pilviä. Toivotaan tosiaan nyt, että ne ei seuraa meitä liikaa. Et muuten täällä on kyllä aika lämmin, täällä on joku päälle 20 astetta nyt. Nautiskellaan vielä näistä viimeisistä hyvistä ajosäistä. Tää kyllä menee tosi nopeasti tää kesäkausi tässä niinku ohi. Mut mulla on ainakin itsellä niinku uusia varusteita hankittu tällekin kaudelle. Et mä ainakin tänäkin vuonna niinku vedän niin pitkälle tää ajokauden kuin mahdollista, että ottaa kaiken irti tästä moottoripyöräilystäkin. Mutta tässä on nyt tullut tosiaan veneiltyykin friendien kanssa ja meillä ollaan tosiaan käytetty tuommoista vuokrauspalvelua nimeltä Skipperi. Se on ollut tosi hyvä, että se on ollut semmonen kustannustehokas niinku keino lähteä tuohon veneilyyn mukaan. Nyt jotenkin viime aikoina on innostunut tuosta veneilystä tosi paljon, että niinku nuorempaan ei ole niin paljon kiinnostanut, mutta sitten jotenkin nyt kun on tullut vähän lisää ikää, niin alkaa osaa arvostaa niinku tuota veneilyykin. Et siinä on vähän samaa tunnelmaa kuin tässä moottoripyöräilyssä. Et varsinkin jos on niinku hyvät säät osuu kohille ja menee tuonne niinku vesille, niin se on tosi rentouttavaa. Ja oikeesti saa niinku saa mielen lepää tuolla vesillä. Että on ollut tosi siistiä, että on tää niinku Skipperin palvelu. Mä en missään nimessä tällä hetkellä mitään venettä itselleen ostaisi. Et siinä on vähän liikaa kului, että joutuisi niinku oikeesti olla jotain traileria ja ylipäätään laittaa rahaa kiinni siihen veneeseen ja sit pitäisi niinku olla jotain satamapaikkaakin sun muuta. Et tässä kun harrastaa tätä moottoripyöräilyä on 3 prätkää tallista ja sit on vielä auto, niin ei kyllä rahat tässä vaiheessa ainakaan riitä tommoseen veneilyyn. Ehkä joskus sit hankkii veneen, mutta toistaiseksi ainakin pystytään noissa vuokrauspalveluissa. Tästä jatketaan suoraan eteenpäin Hangon suuntaan. Länsiväylää pitkin. Tosi nätti sää, ainakin paistaa kivasti aurinko. Ei enää liian pahoilta oikein saa näytä nämä pilvet. Vähän tuolla peremmällä mihin mennään, niin tuolla Kivenlahdessa saattaa olla pikkusen jotain sadetta. Mutta tosiaan mennään tossa mun frendi Rafael ja sitten mun toinen frendi Huttu, joka on niinku vuokannut sen veneen, niin ne oottelee tuolla. Että tässä ei oikeastaan muuta, tää on tylsää motoria, joo, mä leikkaan videon tonne sataman puolelle, niin hypätään veneen kyytiin sieltä. Täytyy nyt vähän ostoksia. Lähdetään tässä tosiaan nyt veneilemään. Täällä on Huttu ja sitten on Rafael mukana. Niin otetaan tuossa tosiaan ruuat mukaan. Lähdetään veneilemään. Täällä alkaa just tää kello 7 sade, mikä oli luvattu. Niin
vedetään nopeasti kamat tuosta mukaan ja mennään tuonne veneeseen. Siinä pitäisi olla jonkunlainen katos tai niinku hytti, ettei kastu ihan kokonaan. Rötket saatiin parkkiin, auto saatiin parkkiin. Hyvät 6 tunnin kiekkopaikat. Nämä on muuten hyvät nämä paikat, mutta ei oikein löytynyt mitään niinku tasaspintaa. Et joutu vähän niinku ottaa riskiä, että hiekkapinnalle prätkä. Sillii nappaa tuosta vähän siiduumessiä. No joo. Oletko koskaan ajanut tommosella? Serkkujen mökin, niin Lontolalle. Ai näin. Voi kyllä kulkee noin vesijätit oikeesti. Olisi kyllä hauska tyyppää tommosta, missä meidän vene on. Tuohon olisi voinut tietenkin jättää prätkästä. Tuohonkin olisi voinut jättää varmaan prätkää. Tässä on täskippä. Oh my god. Tuo aamuisen näköinen vene. Sarakin loppu tän kaan. Tummat pilvet siirtyy pois tai ainakin. Kohta aurinko tulee tuolta takas. Niin tämmönen. Okei. Okay. Tää on chilli. Mennään Frankin lajelee. Tää on ihan mukava. Vaikka alkaisi sataa, niin miltä siellä perä näyttää. Myytävänä. Rafael, siitä ei ole vene. Joo. Pankki pyytää vähän lainaa. Tässä nyt veneilee kunnolla ja ollaan mennä käymään tuolla saarilla. Ei nyt ole vielä semmoista ihan varmaa päämäärää. Tuossa oli niinku semmonen skipperin oma saar, niin voi olla, että mennään käymään siellä. Ja pystyy ainakin grillaa ja ottaa rennosti. Tää sää on tosi hyvä. Et vähän vaikuttaa siltä, ettei pitäisi enempää sataa tänään ainakaan. Ei alkaa hurjastelemaan. Kaikki 115 steppaa. Tää kuluttaa suunnilleen yli tuplasti enemmän kuin se mäettiin viimeksi. Tää on kaupissa niin ihan vielä. Niin tää on ihan dynaaminen kuin se edellinen. Tää sitten koppi. Ehkä se on ihan hyvä kerralla sen lähisaadus. Tää on aika hauskempi ajaa, mutta tää kallistuu ehkä jopa paremmin. Niin mä katon just kun äijä käänsi vähän, niin tää kallistuu paljon enemmän. Tää on mullekin ikään kallistuu. Joo, joo meissäkään ei koskaan tyypunut tätä. Kuuma. Tulee kyllä kuuma. Me vähän auttaa raitista ilmaa. Vähän aaltoi. Vietettiin! Tää menee kovempaa kuin niin, niin tuntuu joo. Tää menee 30 Ai jaa. Joo, tää kyllä kulkee hyvin. Se rapaa nyt jos kyydistä. 40 litraa tunnissa. Siellä ajalla on kartassa joku reitti vai? Joo, tässä näkyy tuo edellinen ajettu reitti ja sitten tuo meidän väylä tuosta. Joo. Tuolla on meidän kohde, tuo Berkholme. Elikkä tuo skipperi oma saari. Joo. Niin mennään käymään siellä. Joo. Tää menee ihan järkyttävän. Niin menee oikeesti. Tää on se viime. Tää voi mennä kovaa, mutta ei mitenkään lähdetä. Niin, tää ei niin aina dynaaminen kuin se toinen ja tää silti kulkee niinku smoothimmin. Tää ehkä vähän vähemmän painaa, tää on siis vähän pienempi. Aa, niin muuten onkin joo. 115 mennä tästä, niin aika kova. Voisi käydä moikkaa Rafaelia tosta takas. Tää tulee vähän viileä. Nyt ollaan hissukseen, ollaan tässä niinku saaristoalueella, missä on laitureit, niin tässä pitää aina vähän hitaammin, mutta tosi hauskaa tähän mennessä se on ollut. Me ollaan oltu ehkä kuin 15 minuuttia tässä vesillä ja meillä ei sinänsä niinku ole mikään kiirtä skipperikaan, että ilmeisesti toi huttu oli varannut tämän veneen meille niinku ensi aamuun saakka, niin ei ole mikään kiire ainakaan niinku veneilyn suhteen. Ollaan tässä nyt sen aikaa, kun jaksaa olla ja sen jälkeen mennään sitten satamaan päin. Mutta säästä nautitaan. En tiedä, miten hyvin näkyy kameraa, mutta tuolla päin vähän sataa. Niin meillä on pelkkää kirkas taivasta ainakin edessä ja lämmintä aurinkoa. No niin, taas huttu innostuu tuolla kaasukkaan.
Vene on saatu nyt parkkiin. Mennään tonne saaren puolelle. Täällä on tosiaan muitki skipperipereitä. Pistääks katto vielä varmuudeksi kiinni? Jos se alkaa sataa. Se alkaa sataa. Mä tykkään tälleen, teillä on tämmöset shortsit ja sit on farkut ja sit on Mr. Prätkä varusteet täällä. Mitäs tuli tänne? Mä oon tullut tänne tekemään, missä on prätkä on. Tervetuloa Bergholmeniin. Kaksi saunaa. Saatiin nyt vähän grillattua, ruokaa oli tossa itse saari täällä. Tosi nähtiin, niin kuin, että voi tulla tänne skipperin veneelle ja ilmeisesti nää on niin kuin pelkästään sit skipperin jäsenille, että voi tulla tänne käymään. Ja ilmeisesti tässä on jokin työpyrkki, että tässä on jotkut niin kuin tullut teltoilla tänne ja näin. Kerätin nyt kauan mukaan, lähdetään tästä veneellä. Pikkuhiljaa alkaa aurinko laskea, että tässä vähän alkaa tulee viileä, mutta mennään hetkeksi ainakin vesille vielä. Nätisti vene parkissa, ei ole lähtenyt mihinkään. Skipperland saare. Joku on kirjoittanut siellä. Joo, Skipperland. Skipperland. Joku on pistänyt tämmösen merkin siellä. No niin, sit mennään. Tää on kyllä tiedä, jokin mä katson tuonne, kun se toinen. Ei oo, paljon nopeammin. Pyörittää rattiin niinku Audiit. Tuolla päin sataa niin kuin ihan älyttömästi tällä hetkellä. Tuolla päin me ollaan tultu, saa nähdä minkälainen sää meillä on, kun mennään prätkien luokse takaisin. Siellä ollaan vesitaso parkissa. Saavuttiin Suvisaareen ja nyt tankataan täällä nopea vene. Ennen kuin lähdetään palauttelemaan tätä. Täällä on kaikennäköisiä vähän kalliimpia leluja myös jollain. Ja törkein makea veikkaa, että tuo on ehkä makeennäköinen sisältö toi. Veneeksi välttämättä enää voi kutsua, tää on niin iso. Tosi siisti vesitaso. Lentokoneetkin on kyllä siistejä. Mut tankkaillaan tässä tosiaan nyt vene. Sitten aletaan lähteä palauttelemaan. Tuolla on ihan jäätävä sade tällä hetkellä tuolla suoraan edes, minne ollaan menossa. Siellä tosiaan prätkät parkissa. Toivottavasti ei sano liikaa, kun aletaan ajaa takas kotiin päin. Mut tosi nopeasti tässä on oikeesti mennyt niinku aikaa, että ollaankaan mennyt tuolta joku pari kolme tuntia tässä ainakin vesillä. Et tää on kyllä hupi oikeesti ajella täällä veneellä, varsinkin kun on tälleen niinku suht hyvä sääki ja näin. Et hyvä, että täällä tarvii mitään fleeceikään laittaa päälle, et pysyy lämpimänä. Ja tää on muutenkin tosi siistiä niinku päässä näkee, että saaristo on niinku, et
tää stadi on aika tuttu paikka, Espoo, Helsinki ja Vantaa, mut sit niinku kun menee veneellä ajelee näin niinku rannikkoa pitkin ja saaristoa pitkin, niin tuntuu niinku että kaupunki näyttää ihan erilaiselta sit meren puolelta. Pistää vene valmiiksi ja jatketaan matkaa. To vene tankattu. Nyt on veneilty. Oli tosi hauskaa. Meni tosi nopeasti tää päivä tässä, että alkaa pikkuhiljaa tulla viileäkin, niin oli aika niinku sopiva hetki lähteä sit ajeleen nyt himaan. Pestiin tää veneen kansi tästä, lähtiin nyt kunnolla kiinni tähän satamaan, niin valmis sit seuraavaa veneilijää varten. No niin, nyt on vene valmis, eiköhän lähetä. Hyvä reissu oli. Oli hyvä reissu. Oikein hyvä. Päästiin nyt tänne tien päälle. Rafaelkin tuli prätkällä tosiaan, niin ajellaan tästä sen kanssa omaa matkaa. Ja oli kyllä tosi siisti päivä, että pääsi tälleen loppuillasta vielä niin kuin ajeleen veneellä. Sai tämänkin päivän käytettyä niin kuin hyväksi, kun oli tosi hyvä sääkin. Ja pääsi vähän moottoripyörälläkin samalla ajeleen. Oli kyllä tosi siisti. Mä lopettelen tosiaan video tähän. Ehdottomasti paina tykkäys, jos tykkäs videosta. Ja tilaa kanavassa, että sä haluat tehdä moottoripyöräaiheista kontenttia. Ja kommentoi myös alas, jos tämmönen veneaiheinen kontentti oli niin kuin omaa mieleen. Tai jos tykkäsit, että voidaan järkkää lisää tämmösiä venepäiviä, jos tämmöset vlogit kiinnostaa sitten. Mutta tosiaan mä lopettelen video tähän ja nähdään seuraava video parissa. Se on moro!